kaikkien kuvaa ja jees. Älä nyt vittu repimaan. Herää nyt äijä vittu. Hei, mitä vittua teet? Lähde vittuun tää. Hei, älä. Vittu irti mun puhelimesta. Mennään tonne. Tuu. Päästä vittu mun puhelimesta. Mä päästän kun sä menet vittuun. Hei varo! Varo, täällä on loukkaantuneet. Älä mene tohon eteen, oot tossa sivussa. Vittu idiootti saat. Jos sä menet tohon, niin mä tuun tekemään saman jutun. Ottaa haastis mulle. No niin, miksi vittu sä oot repimään mun puhelimesta? Koska sä oot kaikkien edessä vitun idiootti. Sä vittu taas, pitää vittu käsiis mun vittu idiootti. Kuka tässä on Älä idiootti? sä tuu tähän vittu mun naama eteen enää.